No hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Sivuusi! Noniin, tässä sit ollaan. Poliisi. Vielähän ainakin nyt karkku. Ei Ville, mitäs mä tehdään? No kai mekin karkuun lähdetään. Näinköhän tää sun juoma toimii? Totta kai se toimii. Mä sain reseptin ja ainekset yhdeltä andalusialaiselta mestarilta. Mitä täällä nyt seisova pöytä kustanto? Nuppi kiinni, poppi päälle, aivot narikkaan. Villasukkaa, tuskurokkaa, solo bailataan. Ja kun mä vihdoin pääsen himaan, niin mä oon ihan et. Paari, papiiri, paari, paari, papiiri, paari, paari, papiiri, paari, paari, papiiri, paari. Hei, mitä mymmelille kuuluu? Apua! Me tarvitsemme apua! Apua! Aha, poliisitapaus. Ja kohta sitä saatanan paskaa taas aletaan lappaa tänne teille. Poskurikin on perkele ruostunut Nissanista irti. On olemassa 2 studioa, joista toinen on isompi, pisompi ja toinen pienempi. Niin minkä takia se toinen saa aina sen isomman studion ja me robbarit joudutaan olemaan tässä pienessä ja ahtaassa ja vielä minibudjetilla. Sellaisesta tulee tää Robbis Bobbis ainakin pahalle tuulelle. Tiedä mitä tapahtuu, en tiedä mistä herää. Mut 20 kaveria on soitellut mun perään. Mä vihaan tätä motherfucking darraa. Tasottaa vilkoita huijata karmaa. Joo, elämää ja erotiikkaa. Minä otin 40 vuoden bilepassin hotelli Vantaalle. Paskaperse, pillupornoletti, paskaperse, pillupornoletti, paskaperse, pillupornoletti, hei paviaani. Voi tulla ja skalpeerata sut, jos niitä kritisoi. Vitun punasta vittu. Vitun poseerot, päin vittu. Akusetä, sinun pitää etsiä uusi työ, koska meidän rahet on lopu.